esittele itsesi. Mä oon Asta ja mä oon 15 vuotta. Mitä teet vapaa-ajalla? Vapaa-ajalla mä tykkään pelata videopelejä. Mitä sinussa on erilaista? Mä koen, että mä oon erilainen siinä, että mä pelaan videopelejä. Nykymaailmassa ajatellaan, että jos tyttö pelaa videopelejä, se ei oo okei. Ja että tytöt on tosi huonoja pelaamaan. Mutta ei se niin mene. Tytöt voi olla ihan yhtä hyviä ja jopa parempiakin kuin pojat pelaamaan videopelejä. Ei sukupuoli määritä sitä, kuinka hyvä tai huono sä oot jossain asiassa. Miten läheiset kommentoivat asiaa? Mun perhe ottaa tän tosi hyvin, tän mun pelaamisen. Mun äiti oli aluksi vähän kummissaan siitä, mutta sitten kun se sai tietää, että mitä kaikkea pelaamiseen liittyy ja että mitä kaikkea se on, niin oli se sillekin ihan okei sitten. Missä kommentteja tulee? Koulussa mä oon saanut joitakin kommentteja pojilta suurimmaksi osaksi. Myös tytöiltä on tullut jotain kummaksuntaa ja tämmöstä. Somessa ei nyt niin paljon, mutta kyllä sielläkin tulee välillä. Jotkut tulee kirjoittelemaan mun kuviin ja tälleen, että mä oon ihan huono pelaamaan tai jotain, että mä vaan esitän, että mä osaisin pelata, vaikka mä en oikeasti osaisi ja kaikkea tämmöstä. Mitä mieltä olet siitä? Mun mielestä tämmönen kommentointi on tosi tyhmää ja väärin ja jos ei sitä oikealla tavalla osaa ottaa vastaan, niin se voi olla tosi, tosi musertavaa. Haluatko sanoa jotain muille? Muille mä haluaisin sanoa sen verran, että kaikilla meillä on oikeus tehdä just sitä, mitä me halutaan tehdä ja toteuttaa itseämme. Esittelisitkö itsesi? Hei, mä oon Timo. Mä oon 16-vuotias ja mä satun pitämään pinkistä ja meikkaamisesta. Mitä teet vapaa-ajalla? Mä katselen videoita ja hengaan kavereiden kanssa. Joo, mulla on kavereita. Uskokaa tai älkää. Miksi olet erilainen? No siis, joo, mä meikkaan, mut niinku en mä näe sitä kauhean erikoisena asiana. Monet miesmallitkin meikataan ja näyttelijät meikataan ja monet laittaa IG-kuviinsa jotain meikkivoidetta. Että en mä näe mitään ongelmaa siinä. Mun minkki on vaan välillä vähän visuaalisempi. Miten sinun läheiset kommentoivat asiaa? No, ei läheisiä oikeastaan kiinnosta. Iskä ei pidä siitä, mutta no, hän antaa sen asian olla. Miten muut kommentoivat asiaa? No, mä saan outoja katseita, kyllä. Mut samaan aikaan myös teinitytöt tulee kyselemään mut, että onks mä homo ja voiks mä tulla shoppailemaan niitten kanssa. Ja no sit kans. Tyypit on tosi vihaisia ja toivoo, että meidän auton alle tai jotain. Missä kommentteja tulee? Koulussa, kaupungilla, sosiaalisessa mediassa. Mulla ei ole YouTube-kanavaa, mutta IG:seen laitan vähän väliä jotain. Mitä mieltä olet siitä? Ei mun oikeastaan satuta. Jos mun haittaisi ne kommentit, niin no, mä en olisi erilainen. Mä en tekisi mitään tällaista. Haluatko sanoa jotain muille? Rauhoittukaa. Meikki lähtee pesemällä ja no, mä nyt vaan näytän tältä. Ei se tarkoita, että mä haluan, että kaikki muut pojat näyttää tältä. Ei se teitä satuta. Ihan sama, mitä sukupuolta edustat. Kunhan sä et rikollakia, etkä satuta ketään. Musta on ihan ok, miltä sä näytät.